kurssin viimeinen juttu, eli eksponentiaalinen regressio. Perustietoa, että esimerkiksi kaikki virukset lisääntyy eksponentiaalisesti, jos niitä mitenkään rajoitetaan. Ajattelin tuossa mieleen tämmöinen suht ajankohtainen asia kuin koronavirusepidemia. Wikipediasta löytyi artikkeli, josta sitten pikkusen scrollailemalla niin löytyi tämmöinen kohta kuin tilanteen eteneminen. Ja täältä löytyy nätisti sitten ihan aikajana, että miten tämä tilanne on edistynyt Suomessa. Ja sitten kirjasin joku puoli kuukautta eteenpäin tätä asiaa tänne. Ja tuossa oli sitten, montako päivää on kulunut ja oliko tartuntoja. Päivät varmaankin, niin kuin, tässä nyt suunnittelen tämmöistä pistediagrammia, niin päivät X-akselille ja tartuntojen määrä lähtee sitten kasvamaan. Ja nythän me ollaan tuosta jo taas menty 2 viikkoa eteenpäin. Katsotaan, että miten hyvin me saataisiin luotua tämmöinen malli. Matemaattinen malli tästä. Tuossa on vielä listattu noita päiviä. Ja lisään tähän tuolta sen xy-hajontakuvion. Joo, hyvältä näyttää. Eli päivät on tuolla ja määrät on tuolla. Seuraava. Arvosarjat sarakkeessa, joo, en kaarevilla otsikoita, kyllä, elementit, eli koronavirus Suomessa, ja X-akselilla päiviä ensimmäisestä tartunnasta, ja Y-akselilla on tartuntojen kokonaismäärä. Näin. Ja siitähän se lähtee tämä ensin. Huomataan heti jo graafisesti, että ei tämä lähde mitenkään suoramaisesti, vaan tässä tulee eksponentiaalinen kasvava käyrä. Ja kokeillaanpa laatia tähän sitten joku malli. Eli valitsen kaikki nämä arvopisteet. Ja sitten lisään trendiviivan. Se ei ole nyt tosiaan suora lineaarinen, vaan se on eksponentiaalinen. Katsotaanpa, miten se asettuu. Joo, aika nätisti. Valitsen tuon trendiviivan oikealla hiirinnäppäimellä. Ja täältä voidaan lisätä trendiviivan yhtälö ja sitten selitysaste ja niin poispäin. Menen tuonne muotoilun puolelle, eli mä voin näyttää yhtälöä ja lisää selitysaste täältä. Ja mäpä ekstrapoloin nyt eteenpäin. Tuossa on se 1,5 päivää, jos mä nyt 20 päivää eteenpäin, eli tänne kuun loppuun, missä nyt ollaan menossa ainakin. Näin, tonne käyrä jatkaa menovaan. Ja nythän mä tarvin Y-akseliakin eteenpäin. Me tiedetään, että tää nyt on vähän kuin mä tiedän sen, että me ollaan nyt menossa jossakin about 1000. Niin mä lyön tonne vaikka nyt sit 1300. Ja miltä tää näyttää? Liian loivalta. Liian loivalta näyttää tää alku. Eli se on huomattavasti korkeampi nyt kuin toi. Turhaan tuossa. Huomattavasti korkeampi, eli mikään matemaattinen malli ei edes selitä tämän, että tämä pitäisi olla nyt menossa jossakin noin 300. Anteeksi. Pitähän myös ihmettelinkin, että löytyy huonosti. Eli pitäähän tietenkin tuota X-akseliakin nyt siirtää, että vaikkapa 40. No niin, nyt. No nyt ensimmäisestä tartunnasta kuukausi eteenpäin, niin meillä pitäisi olla jo menossa tämän mallin mukaisesti, miten nämä lähti nousemaan täältä. Niin tuolla yli 1300, katsotaan kuinka korkealla meillä pitäisi olla menossa. Vaikka 1500 sinne riittää, ei varmaan tämä 2000 ennustellaan. Ei riitä sekään. Meillä pitäisi olla jo yli 2000 tartuntaa tässä vaiheessa. Eli ekasta tartunnasta helmikuun lopusta kuukausi eteenpäin, 30 päivää. Eli kyllähän tämä näyttää, että tämän mallin mukaisesti kaikki nämä Suomen viranomaisten toimet on ihan hyvin purreet.
tämä homma on saatu pysymään ihan järkevissä rajoissa. Eli meidän tilanne tällä hetkellä on ajankohtaisena 950 tapausta. Eli on saatu ainakin puolittua suurin piirtein toi määrä siitä, mitä tämä malli ennustaisi. Ja aika hyvin niin kuin huomaatte, selitysaste 97-98%, että päivien eteneminen selittää todella hyvin tuon koronaviruksen leviämisen. No, obviously, se ei ole mitään suuri yllätys. Totta kai tämmöinen erittäin hanakasti tarttuva virus, niin näinhän se toimii. Okei, tämmöinen esimerkki eksponentiaalista mallista. Ja tosiaan tuo ennustaminen, ekstrapolointi, voi jatkaa eteenpäin, mutta silloin pitää muistaa jatkaa myös näitä y-akselia ja x-akselia.